ne kunnaripaikallisiksi. Joo. Vittu, mä mukaan näin se ei kanssa. Älkää nyt, mä ajan sen yli. No niin. Suppression killas. Eikä me ajeta. Siinä on siinä alalla ja sniperi löytyi sieltä ja... Double kill! Tässä oikealla on ihan vilkki apua. Mitä? Vielä näitä on jäljellä alkaa. Ei mä ihan vihaasena suossa. Sitä ei voi väistää, jos on javelin muu. Jos saat helikopterilta tai jepi. Mikä vaju? Tuo oli helikopteri, kun mä kyllä kulman. Nyt mulla on stun. Fuck no. Mä oon kyllä ymmärtänyt, tuo lavi on niin OP kuin ollaan. Kuka vittu vetää EOD-potin?
Nope. No, God! No, God, please, no! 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 Iklat, ne on vähän määrä siellä. Tankki. Kopu. Joo joo, oota, mä ammun ihan just. Varo. Varo te... Sitten, kun se on valmis. Nyt on valmis. Heitti on vittu fleeri. Kato! Mitä? Se TV saatti, se oli kielletyllä alueella se motteri. Helvetipäs kulkee vähän lujempaa, että jos tankki rupee pitkästä lähtee karkuun, niin se on, sit pääsee perin. Läpi. Ei tuu. Hyvä, hyvä, hyvä. Oli no, vittu jo. Kopteri, kopteri takana. Juu, mä käyn. Vittu, piti tietenkin särkiä tuo. Nepe! Mitä? Mitä helvettiä? Kato! Lennäpä! Mitä? Käy oikein joku mopaatu rämmä. Mä pysyn siinä. Mä otan ne kun kaikki aina hajottaa tänään. Oota hetki, tästä nyt pitää kyllä. Mä oon viide. Mitä helvettiä? Mitä vittua? Hem!